Ja tervetuloa takaisin seuraamaan Diddy Kong's Epic Adventure with Donkey Kong. Se on pitänyt olla oikea nimi tälle. Ja minä olen Sampo 90 ja mukana on Toni. Toni kautta, mikä olenkaan. Niin. Tai vai kuka? Tietääkseni sinä olet ihminen. No se on... Ei ole, en tiedä, onko se todistettu mitenkään. Vai oot siellä jostain planeetassa? Aika lähellä. Mitäs tää peliä pelattiin? Eli minä olin Diddy ja Sampa on toi... Donkey fuck. Apina. Eli tää hyödytön. Eikö eihän tuo apina? Hyödytön. Ahaa, kumpi se ohjaa? Sie, aloita. Ei! Onks tää jo tämä? Ei. Ei! Saanko me mennä kotiin? Et. Täytyy pitää hauskaa täällä. Ai voi! Sillä on kivaa. Joo, tästä on jokunen aika, kun viimeksi ollaan pelattu. Vajaa kuukausi vissiin. Joo, niin taas pitää päästä vähän ineen, mitä tää toimikaan. Sen verran pitkä peli, ettei tätä kerralla niin kuin ihan kyllä läpi jakso joo, pelata. Ei. Ja mie tein taustatutkimusta sen verran, että niitä speedrun-juttuja ei tarvii tehdä. Ainakaan netin mukaan. Joku, oliko se Redditistä vai mistä, niin joku sanoi, että... MITÄ?! Mie nyt sä oot nähnyt, mie tarkistin, että kaikki on okei tuolla Capturen puolella, kun sillä on aika tarinat, mutta... Nyt se on varmaan minun vuoro varmaan. Joo. Minun vuoro pitää hauskaa. Toivotaan, että kaikki nyt oli kunnossa. Kyllä me sellaisia pieniä testejä taas tehtiin. Ah, se varmaan ampui tommosen... Mikä tuo on? Tommosen leijö... Ah, niin se jäi räjähtämään siihen niinku tyyli 3 vuotta. Joo, siis se räjähtää ja sen jälkeen se räjäys niinku jää niinku melkein pysyväksi. Jaa. Et älä oo siinä kohdassa, missä se pommi on ikinä. Joo. Niin mitä me olemme? Tuo niinku on siinä kauemmin kuin mitä tää ehti olla ruudulla. Joo. Niin Reddit, niin siellä muistaakseni joku niin oli sanonut, että siihen 100-prosenttisuuteen ei tarvii speedrunneja vetää. Me vaan ne palapelipalaset kerätä ja niin joka kenttä mennään läpi ja tällaiset. Mitä joo. Ne on muut, niin... Se on hyvä. Että se speedrunneja olisi ollut nimittäin se, mikä olisi tämän niin kuin, tappanut. Niin. Jos siltä tuntuu, niin voidaan myös katsoa joskus se speed. Joo, no. Se voi olla, että siellä speedrunin menisi kauemmin aika kuin kaikkien muuhun yhteensä kuin niin. Siinä. Siis me pelasin siinä Tropical Freezeissa kaikki speedrunit ja ne on niin vaativia ne, mitä se paras rankingi tarvii. Joo. Että sinun pitää ihan treenata joka ikinen kenttä niin, että sinä tiedät ulkoa joka ikisen kohan ja mitä tehdä. Olla optimisti, ei optimisti vaan pelata optimaalisesti jokainen kohta. Niin. Okay. Se vaati niin paljon. Okay, se pitää varmaan 10 kertaa pelata jokainen kenttä läpi. Älä vaan mene lyömään sitä vielä, koska... Me puuttuu. Tuolla on jotain. Me puuttuu. Niin, tuon takia just. Joo. Ei hätä. Tai no, en mä tiedä, olisimme ehkä lyönyt sitä. Niin. En mä varmaan ole ohjata itseämme. Emme kuole. No, siihen hoidat homma. Sä oot vanha apinamestari. Ostit tänään banaanilimppariakin. Jep. Etkä edes tajunnut, että se sopii hyvin tähän päivän teemaan. No, en mie ajatellut niitä. Kun meillä on pitkä aika tätä banaanilimpparia juonut, niin mie ajattelin, että me ostaa pitkästi. Me vaan missattiin kyllä nyt yksi palapelipalanen josta, vaan ellei täällä ole jossain joku jemma juttu. Se on varmaan, siis tää on tämmönen kenttä, että sun täytyy saada tyyliin kaikki ne banaanit siitä, että siihen ilmestyy. No, mie voin yrittää tän. Oliko tää meidän idea sitten ottaa uusiksi ja käy hakemassa? No, pakkohan se. Yes, let's do it. Tässä on vähän harmi, että tuossa ei näy, että missä kohtaa se on se palapelipala, että ei tiedä, onko se alusta jäänyt vai keskeltä vai... Onneksihan voi ostaa aina sen pulun, mikä vihjaa. No sit vaan, koska nämä on yleensä sellaisia kenttiä, että pitää vaan kerätä kaikki banaanit, mitä on. Jos me missataan yksikin banaani, niin kuollaan. Koska siinä on se, että otan ne kaikki banaanit, kun niin sitten loppuun ilmestyy se yksi palapeli. Jees. Ja mie nyt unohin suoraan, että pelaa. Niin joo, siellä pelaisit viimeksi. Eikä täälläkään näytä vasemmalla ole mitään. Tää puhallushomma. Siellä Samppa jäi katsoa puhelinta, niin mitä pelailee. No vittu kun minun pitää... Saatana kun tuo Heiri aina just silloin laittaa viestiä kun minä nauhoitan, niin menee aina niin pelleilyks tää saatana tuo. Sano sille nyt ei vastailla ja nyt on seuraava puoli tuntia kiinni. Ja... Mie laitoin ton niinku äänettömäks värinähälyt, ne on käytössä, mutta niin kyllä tuo sitten... Tässä pitää varmaan ottaa näkökin isot näitä esimerkiksi. Ja... Ei mie sain se!
liian myöhään, melko luulin, että me en saa sitä. Ei ollut mikään toisen. Joo. Eikä ollut toskaan mitään, kun tuon tappo. Ei saanut mitään. Joo. Mie vielä kuulin niitä. Mä nyt saa yhden lifein, mutta se yksi on vähän huono tässä kohtaa. No siitä ilmestyi just yksi. No, se oli saatu. Tähän on niinku vaikee mitenkään muuten piilottaa näitä panskyjä tälle. Ja nyt panskyjä tulee enemmän, niin pitää aina ottaa se, niin se arvokkainen niin isoin siitä. Kaikki ei kuitenkaan saa mitenkään. Taas nyt, minä kyllä yritän tarkkailla, että tuleeko täällä mitään jännää missään. Merirosvon rapui. Ei ole keiruulia täällä. Se olisi ollut kyllä niin sopiva. Sekin vaikuttaa vähän unohdelulta. No kun se on Raren hahmo, niin ne yrittää unohtaa se. Aivan. Ja mietin. En tiedä tietysti sitä, mutta nehän, koska nehän aluksi yritti saada Diddy Kongiakin unohdetuksi, mutta se on liian iso hahmo, että ne onnistu siinä. Joo. No. Me katsoin Double Dash Mario Kartti. Siinähän ei pitänyt olla Diddy Kongia alun perin. No, siinähän se on. Koska ei keksitty mitään niinku, mitään paria Donkey Kongia. Sillä oli alun perin Donkey Kong ja Donkey Kong Junior, mutta tässä ihmisten mielestä kukaan ei tunne Donkey Kong Junioria, niin... Niin sit laittaisi pakko pistää Diddy tilalle. Jotkuhan sit myös sanoo sitä, että Donkey Kong Junior on Donkey Kong. Mut sehän oikeesti ne tekijät sanoo, että ne ei oo miettinyt asioita yhtään. Ja se nyt on kaikki saatu, mitä? Häh? Eikä oo. Niin mut siinku, myös sä sait kaiken sit kentästä. Missä helkutissa se on? Mie en nyt ymmärrä. Mä sit olet ihan kaiken mitä... Okei. Okay. Se katsotaan vielä tää... Katsottiinko me tässä koskaan mitään tästä checkpointista? Ei se mitään järkeä, että sun pitää kuolla. Totta. Me veikkaat, se on siellä alussa. Tää varmaan ottaa se papukaija. Nyt me katsoin sen alun kyllä tosi tarkkaan. Niin kumpi nyt ohjaa? Mie. Se pelas tässä. Okei. Katsotaan tässä. Missä se voi olla? Et oo tässä. Ai ei. Piti testata, että meneekö se niinku ton taakse vaikka. Tai siellä, ei, nyt se voit ohjata. Välillä niinku just kun on kokeillut kaiken järkevän, niin sit rupee miettimään seuraavaksi.